seuraavaksi 64. Vasemmalle siitä. Ja heti oikealle. Päädystä vasemmalle. Sitten yhden ylitte ja vasemmalle. Yhden yli ja vasemmalle. Päädystä vasen oikea. 28. Jep. Joo, vasen oikea. Siitä. Ja oikealle. Ja päädystä vasemmalle. Ja heti vasemmalle pyöri ympyrä. Ja siitä seuraavasta. Päätyyn asti. Ja vasemmalle päädystä. Ja sitten taas päätyyn asti. Ja vasemmalle. Ja sitten oikealle. Näin, ojan ylittäjä vasemmalle seuraava. Sinne. Päätyyn asti. Ja vasemmalle. Siitä vasuria. Sitten se iso risteyksiä. Mun puolella bussi tässä avoimella. Eikä tässä joku bussi. Kierppa siinä pystyy yhdellä tekemään tommosen erikoinen. Tuota niin iso puskan takaa varmaan pääsee suuntaan sieltä. Ei näy mitään suuntaan päin. Ehkä siinä on toi 77. Joo, ja sitten niin tuonne noin. Odotas hetki. Ei, menee vielä jatkuu suoraan. Täällä tulee seuraavakin mäki, niin sen jälkeen pitää heti päästä nyt vasemmalle. Ja heti tässä alas tuossa. Se on tuoda niin siitä vasemmalle. Joo, ja heti oikealle. Ja mäkehen taas. Puolta. Joo, ja sitten niin mun puolelle tänne. Joo, sieltä. Ja sitten sulle vaan siitä. Ja suoraan tonne. Ja koko ajan sinne kaartain sinne sulle päin sinne. Joo, ja sitten etuviistoon sulle. Joka varmaan lähtee tonne nyt sinne. Sieltä pyörii taaksepäin. Joo. Joo, ja oikaise se äskönen, kun ei siellä mitään ole. Sitten me lähdetään tänne oikealle taas johonkin mettään seuraavasta mänänä. Ja sitten sulle päin 9 pääsöä. Ei näkyy mitään. Tonne noin vaan tuota reunaa pitkin sulle tuolta. Sulle päin vähän sinne taittaa ja sitten mulle pyöriä tässä. Joo, justinkin näin. Sitten sulle päin pyöriä sinne. Joo, ja sun laita sieltä tarkki. Ei ihan näistä kylttiä. 88. Joo. Sitten tätä vaan suoraan. Ja tuonne niin aivan niinku tikkusuoraan ja 90 mulle. Jonkun, se on varmaan tosta, joo, tästä nyt tänne mulle, tämä väli. Joo.
sitten tonne niinku suoraan ja mulle päin tästä tänne. Ja nyt se 4.6. Joo. Ja sitten sulle päin. Hetkinen, odotas nyt vielä. Venä hetki. Mikä tolleen 4.6. Sitten siitä välistä sulle, joo. Joo, ja sitten mulle tänne etupiisto. Ja vet sieltä vaan suoraan. Joo, ja tänne mulle taittaa koko ajan. Ja mulle enemmän. Ja odotas nyt sitten, hetkinen. Joo, meidän siinä on kyltit johonkin tästä. Joo, peruta vähän. Näkyy tuossa olevan. Ja se siitä. Ja 8.2 ja sulle päin. Ja sitten sieltä suoraan vaan ja sulle. Ota tiukka. Joo. Ja sitten menee niinku mulle, kun se menee venas. Tosta noin ja... ei sulle vaan sinne ja... Mutta te... Joo. Minä menisin. Ei, sitten odotas hetki. Joo. Se tulos tuolta niinku tuota reunaa pitkin. No. Kierrä ympäri vaan. No menpä siitä nyt sulle vaan se. Pääseekö sieltä nyt sulle? Männyn takaa. Joo, sieltä. No, sitä suoraan. Yes. Vielä eteenpäin. Ja vieläkin suoraan. Sitten tonne ja sieltä jotenkin läpi sulle päin. Sieltä. Joo, ja sieltä sitten sulle 90. Siitä. Ja mulle päin. Tänne näin enemmän. Sitten menee joo siitä varmaankin se läpi. Hetkinen, se menee tuonne kiveen kiinni aivan. Joo, eli siitä ylös, tosta. Ja sitten se tulee sieltä päästä. Siellä voi olla, siellä on kyltti kuitenkin. On siellä. Mutta kun siinä on tuo ihan rauhankin. 02 ja siitä vaan tiputat. Jep. 02 ja sitten taas sulle täältä jostain kauempaa pääsisikö. Ei, kun hetkinen, otapa se toinen, se pikkuväli siitä. Niin nyt näin toisinpäin. Elikkä tänne muuta. Näkyykö tässä mitään? Ei siinä oo mitään, okei, hyvä. Tonne toiselle puolelle kuskaa. Ja mun reunaa aivan tästä. Aivan tätä mun reunaa. Ja menisikö se sieltä kautta ja sitten sulle päin. No, ei siinä ole mitään. Ja sulle taakse. Aivan taakse. Ja sitten meneekö se siitä hyppyristä varmaankin, joo. Ja sitten kierrät siitä vaan 90 sulle. Tuolla keskivälissä ei ollut mitään ja sulle vaan. Joo, ja sitten sulle. Ja sitten menee... Siitä varmaan etupiistosta ja tälle mulle päin. Elikkä näin. Joo, näin päin justiinsa ja mulle jostakin. Käypä tuolla kattois toi, mistä noin nyt ajaa. Ja se menee varmaankin niin tästä sulle. No. No, siinä vähän. Joo. Se oli se... Haluatko se tuolta vaan? Joo, ota se sieltä kauempaa. Katsotaan vaan, ettei oo kylttiä. Sulle vaan joo ja menet sinne vaan vasemmalle. Enemmän vaan sulle. Joo, ja sitten mulle ja... Joo, ja sitten menet tuohon avoimelle taakse sulle. No. Okei, okay. Ja sitten tätä tietä pitkin menee niinku tonne suoraan. Ei tuoskaan välissä oo mitään. Ei. Mutta se olis koko mennyt sinne. Joo, niin se olisikin. Ja me otettiin sen oikein tonne noin. Ja sitä suoraan. Suoraan ja Jatille. Jatti on täällä, se kaartaa sulle koko ajan. Ja sitten vasemmalle tielle ja tietä. Joo, ja suoraan. Joo, ja sitten tänne mulle.
siinä on niinku väärinpäin kyllä. Ei, ne on itse asiassa ihan oikein päin, mutta sitä ei vaan näy. Tuollakin on. Mä sanoisin, että toinen menee vähän tossa niinku... Toi on varmaan nyt seuraava uudella. Katoppa se. Pitää päästä 90 sitten vähän enemmän tänne. 4.5 ja... Siellä on varmaan 7.3. Ja sieltä tulo sitten ne. Elikkä... Toi on 7.3. Joo. Otetaan tää 4.5. Joo. Ja sitten mulle päin tänne. Sitten joku parikymmentä metriä tätä suoraa ja sulle 90. Elikkä siitä mennään niinku toiselle uralle. Joo, justiin näin. Joo, ja sinne. Ja sitten menee seuraavahan välikköhön asti, elikkä parikymmentä, 7, 37, mulle 90. Ja sitten se pitäisi, odota hetki, katsotaan tuo jatko tuolta, elikkä pitäisi lähteä niinku tonne etuviistoon, elikkä olisiko se ollut tästä nyt sitten näin, ja tuonne etuviistoon pitää päästä. Ajo tästä. Just niinku näin, ja sitten koivujen siitä vaan sinne, ja sitten mulle päin tänne 90, ja varmaan tosta ihan 9. Ei mene siitä. Se on tämä tästä ja mulle päin tänne. Joku 50 ja sitten lähtee sun laitauraas. Aivan laitinmaasta sieltä. Sanoisin, että tämä täältä. Joo. Ja sitten aivan tätä reunaa pitää suoraan. Mennään puiden taakse, eli ne puut on tuossa. Okei, okei. Sieltä niin. Ja sitten sulle 90. Siitä. Ja 90 enemmän. Ja nyt tämä kiertää täällä. Ei ollut mitään kerran. No. Sitten suoraan. 50. Joo, 50. Siinä on vaihtopiste. Ja päätyyn asti menee. Päätyyn asti ihan tätä. Ja se leima. Toi on niinku loivempi. Joo, kyllä näin ja... Sitten tota... Menis kyllä tänne. Ihan. Tällaisen. Joo. Tästäkin pääsi ollaan. Joo, mutta ei kun se kieri mun mielestä enemmän niinku tänne. Koko ajan näin. Ja joo. Sitten sulle päin siitä. Sitten sulle ylitte tästä. Joo. Ylitte siitä vaan ja sulle päin sitten. 90. Ja sitten mulle jää yksi. Joo, ja sitten jää toinen. Ja tuonne taakse. Joo, niin. Sieltä niin. Okei, joo. Sitten täältä sulle ja sitten mulle etuviisto. Joo, just näin. Yes. Ja sitten sieltä sulle päin. Joo. Sitten mulle päin tätä laitaa pitkin. Ja seuraavasta sulle. Siitä. Joo, siitä sulle vaan. Joo, sitten se taittaa tänne. Joku mulle loivasti, eli vielä tuonnempaa. Ja sitten otat takakautta se. Eli kakkonen odotus nyt. Joo, ja sieltä kierit sulle päin sen. Pyörin sinne. Joo. Pyörin vielä näin. Ja odotapa siinä sitten hetki. Mulle tänne etuviisto. Ja siitä suoraan ja... Perä. Mikä... Nyt se on se 01. Se ei ekalla kertaa tullut, mutta nytten. Ja sitten mennään tonne noin. Ja sinne aivan perälle asti. Joo, sieltä asti. Vaihto. Ja jomman kummun tuolla. Jep. Joo. Ja sitten pyörii sulle. Sitten ottaa mulle tänne bussipysäkki. Ja sitten sulle pyörii ja sinne sulle 90. Sinne niin. Seuraa. Sitä pitkin mun puolin maasta tässä. Sanoisin näin ja sitten jatkuu sulle sinne. Joo. Sitä pitkin suoraan. Joo joo, ja mulle taittaa tänne. Ja siitä läpitte kaikkien reunaa ja reunan sulle päin. Sitten mennään päätyyn. Sitten tuo siksakkia päädyn jälkeen. Se taittaa sieltä sulle ja sitten lähtee sulle siitä jo. Ja tämä mun puolin maaneura
sitten mulle taakse tästä. Näin, sulle päin. Sulle 90 menee niinku heti tästä 9. Sun puolin maasta. Jaa, okei, okay, joo. Katsotaan. Joo, suora. Ei tuu ketään. Meillä rengaspurkki. Taitaa olla. Käypä kattos. Thank you.